Mamma. On aina ikävä tapa ottaa pelit kesken kaiken. Se on vielä kauppunut taistella. Ihan vaan viikko. Ei me nyt katsota uhaa. Ei me nyt katsota uhaa. Eikö sä leikki vauvan kanssa? Vauva. Niin. Tiesit sä siitä? Meikö leikki? No katsot sä itekin jotain kauppaa? No en tietenkään. Mitä sä ylipäänsä pääsit sen autoon sisälle? Sen Just, oot sä tehnyt enemmänkin tommosta? Ei se oo juttu eikä mikään, jos vähän lainaa jonkun autoon vähäksi aikaa. Ai vähän lainaa. Kiitos. No niin, hei. Sano hei. Tuossa on ulkoiseksi